tuiki tähtönen, iltaisin sua katselen. Korkealla loistat vaan, katsot alas maailmaan. Tuiki tähtönen, iltaisin sua katselen. Täältä löytyy ensin tämmönen kukka. Ja toinenkin kukka. Nämä on tällaisia kestokukkia. Nämä ei ole ihan oikeita. Ei sama se, mutta kertoo nimittäin siitä, että kevät on tullut. Nyt vietetään huhtikuuta, ollaan jo huhtikuun puolen välin ylitse menty ja pääsiäinen onkin tänä vuonna tosi myöhä. Se on jo enää toisina vuosina, niin se on ollut jo paljon aikaisemmin. Mutta se paikka aina vähän vaihtuu sen mukaan, milloin on täysikuu, kun siitä täysikuusta lasketaan sitten niitä päiviä, että milloin paasto alkaa ja sitten milloin pääsiäistä vietetään. Eli laskiainen ja pääsiäinen liittyvät sillä tavalla yhteen. Hyvä, mutta nyt ollaan keväässä. Nyt on ollut jo, eilen oli tosi lämmin päivä. Oli. Oliko joku ihan pelkässä teepaidassa ulkona eilen? Ei ole vielä. Joo. Ei vielä kannata olla liian, kun on kuitenkin kevätaika, siinä helposti tulee kipeäksi. Niin. Vaikka olisi lämmintä. Mutta joo, tänään vietetään kiirastorstaita ja kiirastorstaina kirkossa puhutaan siitä, kuinka Jeesus opetuslasten kanssa asetti ehtoollisen ja nautti sitä yhdessä opetuslasten kanssa. Ja niitä samoja sanoja, mitä Jeesus silloin puhui siellä kiirastorstain ehtoollisella, niin niitä samoja sanoja me käytetään joka sunnuntai messussa, kun ehtoollista asetetaan. Pappi sanoo, että hän otti leivän, siunasi ja mursi, antoi sen opetuslapsille ja sanoi, ottakaa ja syökää. Samoin hän otti maljan, kiitti, antoi siitä opetuslapsille juotavaksi ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Kiirastorstaina puhutaan myös siitä, kuinka ehtoollisen jälkeen Jeesus lähtee Getsemanen puutarhaan rukoilemaan. Ja muistetaan siitä pääsiäiskertomuksesta, että sieltä Getsemanen puutarhasta Jeesus sitten tullaan pidättämään. Sotilaat pidättävät Jeesuksen ja vievät Jeesuksen tuomittavaksi. Pääsiäiseen liittyy paljon erilaisia tunteita. Silloin kun on palmusunnuntai, niin silloin ihmiset juhlivat Jeesusta, joka saapuu Jerusalemin kaupunkiin. Heilutellaan palmun lehviä. Jeesus ei vielä tuomittavaksi. Mutta sitten siitä ei mene pitkä aika, kun tilanne kääntyykin sillä tavalla, että Jeesus viedään tuomittavaksi. Ja Jeesus ristiinnaulitaan. Ja pitkä perjantai on sitten se päivä, jolloin puhutaan siitä Jeesuksen ristiinnaulitsemisesta ja kuolemasta. Se on semmoinen. Jotenkin minä ajattelisin, että jos pääsiäinen päättyisikin siihen pitkään perjantaihin, niin se olisi aika synkkä juhla. Puhuttaisiin vaan siitä Jeesuksen kuolemasta, mutta minulla on täällä mukana tämmönen kivi. En minä muista sitä. Ja sitten kun pääsiäinen koittaa, niin me saadaankin kuulla ihmeellinen julistus ja ihmeellinen sanoma. Jeesuksen ystävät on menneet sinne haudalle ja suuri kivi on vieritetty haudan suulta pois. Suuri kivi on
vieritetty haudan suulta pois ja enkeli kertoo ihmeellisen sanoman, ilosanoman. Jeesus on noussut kuolleista. Nyt me voitaisiin seuraavaksi laulaa semmonen laulu kuin Lensi maahan enkeli. Lensi maahan enkeli, joutui sampitulta. Suuren kiven vieritti, hän syrjään haudan suulta. Suuren kiven vieritti, hän syrjään haudan suulta. Kivelle hän istahti, puhui iloisesti. Jeesus nousi haudastaan ja elää ikuisesti. Jeesus nousi haudastaan ja elää ikuisesti. Jeesus taivaan kuningas, kuollon vallan voitti. Jälkeen pitkää perjantain näin pääsiäinen koitti. Jälkeen pitkää perjantain näin pääsiäinen koitti. Niin kuin taivaan enkeli, mekin iloitsemme. Saamme rientää kertomaan nyt elää Jeesuksemme. Saamme rientää kertomaan nyt elää Jeesuksemme. Pääsiäinen on siis iloinen juhla. Ja minkälaisia pääsiäiskoristeita ja pääsiäisherkkuja teidän pääsiäiseen kuuluu? Minä kattelin, että suklaamunat tuli sieltä. Joo. Ja mämmi. Ja mämmi. Kaikki ei tykkää mämmistä. Joo. Pasha, joo. Kentti on memmistä. Ja rahkapiirakka. Joo, rahkapiirakka. Tosi moni on varmaan tehnyt tai syönyt persikkapiirakkaa tai jotain sellaista. Sen kaltaista pääsiäisruokaa. Onko kenenkään kotona semmoista perinnettä, että pääsiäisenä syödään lammasruokia? Tuottako syödä? Joo, joo. Hyvä. Me vähän hilataan. Joo. Nämä suklaamunat, mitä erityisesti lapset käy virpomassa tai saavat virpomispalkaksi, niin näähän on sellaisia, mistä tulee pääsiäinen mieleen. Ennen vanhaan, ennen kuin tällaisia suklaamunia oli edes keksittykään, niin pääsiäisenä oli tapana jakaa ihmisille kananmunia pääsiäiskirkon jälkeen. Joo. Tiedättekö miksi? Ai niin joo, mitä värjätään. Joo, niin semmoinen perinne on vieläkin, että niitä pääsiäismunia maalataan ja värjätään tai niitä kananmunia. Meillä on niitä värjätty. Joo. Kananmuna on sellainen uuden elämän symboli. Nimittäin se kananmunan pinta, jos sitä kokeilee, niin se kananmunan pintahan on semmoinen karhea ja kova, vähän niin kuin se olisi kiveä. Mutta mikä se on se semmoinen, mikä kuoriutuu sieltä kananmunasta? Tipu. Joo. Mulla on tipuja ollut. Joo. Ja sen takia myös niitä tipuja on tosi paljon pääsiäiskoristeissa. Hyvä. Nyt me voitaisiin laittaa yhdessä kädet ristiin ja rukoilla Isä meidän rukous. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen,
vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia. Iankaikkisesti. Aamen. Amen. Jumalan kämmenellä ei pelkää lintunen. Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Kaikille tilaa riittää, kaikille paikkoja on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton. Jumala meitä kutsuu nyt suojaan turvaisaan. Jumala meitä kutsuu ja kantaa voimalla. Milloinkaan ei hän hylkää, lastensa kanssa hän on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton. Hyvä, nyt voitte antaa itselle taas apua. Tämän laulun myötä minä haluan toivottaa teille kaikille oikein hyvää ja siunattua pääsiäistä. Kiitos, samoin samoin.